tänään mä menen haastattelemaan Korosen kommunistituttua Tuomasta ja menen kysymään tältä vanhalta konkarilta, että miten näitä videoita oikein tehdään. Mutta kuitenkin, eiköhän me mennä Korosen ja Komeryn toimistolle. No niin, nyt mä oon saapunut Korosen ja Komeryn toimistolle ja mennäänpä sinne toimistolle sisään. Avataan ovi. Mennään täältä. Täällä lukee Korosen ja Komedy. Täällä sitten. Päivää. Päivä ei osteta mitään. Joo. Perämmälle. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Ota kengät pois. Joo. Joo, kengät tietysti. Noin. Tervetuloa Korosen toimistolle. Joo, kiitos. Kiva, että pääsin. Kiva, kun tulit. Joo. Eiköhän aloitetaanko? Joo, aloitetaan vaan. Morjesta vaan kaikille, että Son Oliver tubettaa tässä täällä. Ja tänään mä haastattelen Korosen ja Komedysta tuttua Tuomasta. Ja Tuomas, tähän alkuun mä haluan kysyä sulta, miten sun päivä on mennyt? Kiitos kysymästä. Päivä on mennyt oikein hienosti. Tuossa tein vähän pihahommia ihan aamusta. Ja sitten tulin tänne toimistolle itse asiassa siivoamaan täällä. Jääkkäili vähän paikkoja ja muita. Ja kovasti odotin tätä tulevaa haastattelua. Että ihan kiva kesäpäivän aloitus. Okei. Mutta mennäänpä kysymyksien pariin. Mikä sai teidät aloittamaan YouTuben? No, meidät sai YouTuben aloittamaan syy aloittaa sketsiviihteen tekeminen YouTube-valikoitu silloin vaan sitten alustaksi. Niin sen takia, että siihen aikaan, kun me aloitettiin Markun kanssa suunnittelemaan niin kuin sketsejä, niin suomalainen sketsiviihde oli televisiossa silloin, kun vielä televisiota katsottiin, niin se oli aika huonolaatuista suoraan sanottuna, että ei ollut moneen vuoteen tullut mitään hauskaa, että Ketonen ja Myllyrinne oli varmasti hauskin, mitä oli pitkään aikaan tullut, mutta sitä ennen niin hirveän pitkä aikaa, oli tullut mitään hyvää, niin sitä ajateltiin, että no jos se ei ole mitään hyvää tule, niin tehdään sitten itse parempaa, että tartutaan härkää sarvista ja siitä se sitten lähti. Joo, kuulostaa kyllä ihan mielenkiintoiselle alulle. Mistä syntyi nimi Korosen ja Komedyn kanavan nimeksi? No Korosio, nimenomaan Korosio-nimi syntyi alun perin siitä, että kun me Maken kanssa näitä kässäreitä tehtiin, niin me ei haluttu, että kukaan tietää niistä mitään. Me haluttiin pitää koko homma salassa kaikilta, myös meidän vanhemmilta ja ehkä erityisesti heiltä. Niin me tehtiin mun poukoitten tietokoneelle semmoinen kansio, jonka nimi oli Korosio, koska se oli meidän mielestä tylsin mahdollinen nimi. Ja se sitten loppujen lopuksi jäi, vaikka se oli alun perin tarkoitettu ihan niinku työnimeksi silleen, että ei se ollut todellakaan meidän niinku se, mikä piti tulla lopulliseksi nimeksi. Jotenkin se vaan sitten oli semmoinen niinku tarttuva ja hyvä, ja sitten siihen tuli se komedi perään ja todettiin, että no, mitä sitten turhaa lähtee muuttelemaan. Tämä on ihan hyvä, mennään näillä. Tuo on ihan totta, ja kyllä mun mielestä tuo nimi on. Se voi sopii kanavan nimeksi. Että kyllä, on. Kyllä. Miten teidän videot syntyy? Mitä kaikkea siihen kuuluu? No, aikamoinen prosessi se välillä on, että ne saadaan puserettu valmiiksi. Tietysti ensin se idea, niin kuin lähtöidea sketsille, sitten sen käsikirjoittaminen, sen käsikirjoituksen hiominen, lokaation eli kuvauspaikan valitseminen ja järjestäminen, puvustus, lavastus, kuvaaminen, editointi, julkaiseminen. Et siinä nyt varmaan on ne, niinku, että mitä vaaditaan siihen, että se on niinku, loppujen lopuksi siellä YouTubessa. Mutta jokainen vaihe on niinku, aina yleensä erilainen sille, että joissain videoissa niinku, on editointi helpompaa, jossain kässäröinti helpompaa. Jossain saattaa taas olla niin, että vaikka on hirveän yksinkertainen esimerkiksi käsikirjoitus, niin siis toteuttaminen on älyttömän raskasta ja vaikeaa. Niin kuin esimerkiksi tämä meidän miten saada turpaan Suomen eri kunnissa, siitä ykkönen ja kakkonen, niin siinä on hyvin yksinkertainen idea. Kierretään Suomen kuntia, sanotaan jotain pahaa siitä kunnasta tai jotain, mikä voisi ärsyttää siellä, ja sitten saadaan dunkkuu. Niin se idea on tosi yksinkertainen, mutta sitten toteuttaminen vaatii sen, että kierrellään ympäri Suomea ja molemmilla kerroilla tuli yli 3000 kilometriä ajoa. Okei, eli ihan kivasti tuli ajeltua. Joo, kyllä. Ainakin pääsi kiertelemään joku kaupunki. Näki kyllä Suomea tosi kivasti. Se oli äärimmäisen, se oli raskas, mutta se oli paras reissu, mitä me ollaan niin kuin Korosen puolesta tehty. Ja varmaan niin kuin ihan kiva kokemus. Ihan. Oli, kyllä. Mikä on sun mielestä Koros
se on paras video? Tämä on tämmöinen ikuisuuskysymys, minkä jokainen haastattelija aina kysyy, kun päästään näin. Mutta siis se on tyylilajista vähän riippuen, että lyhyistä sanoisin, että vanha video pituushyppy tai puuseppä. Siinä on kaksi todella kovaa. Ja huutokauppamaisteri, silläkin uhalla sanon tämmöinen, että olen itse siinä pääosassa, mutta se on jotenkin niin kuin aina semmoinen, mikä tuo kyllä hymyn huulille, kun sen katsoo. Ja sitten ei välttämättä, kysytkö hauskin vai paras? Niin paras. Joo, no jos paras ihan niin kuin arvosanana, niin kyllä mä sanoisin, että Fuck Open 2. Se on tuotannolta ja kässeröinniltä ja tekemiseltä niin semmoinen, että hirveän paljon parempaa me ei pystyttäisi. Niin ainakaan siihen aikaan, kun se tehtiin. Niin Kaikista noista videoista minäkin olen katsonut. Ja toi huutokauppamaisteri, se oli aika hyvä. Mäkin tykkäsin sitä ja nauroin kyllä muutaman kerran. Olisi muuten ihan hauska kuulla, että Oliverin tilaajien suosikki sketsit Korroosiolta, jos joku niitä nyt on sattunut katsomaan. Että mikä on teidän suosikki? Joo. Kauanko sä editoit videoita? 5 minuutista 3 päivään. Vaihtelee ihan niin kuin älyttömästi. Siis ei sille tämä aina sattumalta, vaan joskus on vaan niin hidas. Mutta Fuck Open 2 varmaan 3 päivää tuli editoitua älyttömästi työtunteja. Ja sitten on monesti semmoisia ihan yhdellä kuvalla otettuja, mistä tarvii pätkästä niin kuin alku ja loppu ja värimäärittelyä, katsoa äänet ja sinne vaan. Niin, se on niin kuin jotkut tulee tosi helpolla editillä. Ja me joskus kuvataankin ihan sillä ajatuksella, että hei, että tehdään tästä tosi kevyt editoida, että panostetaan siihen kässäriin ja näyttelemiseen, ja sitten se on niin kuin tosi helppo editoida, että aina sen ei tarvitsekaan olla semmoista hirveätä tykitystä ja salamoita ja kuva vaihtuu tämmöistä tahtiin koko ajan ja ollaan eri paikoissa, että joskus on ihan kiva ja hyväkin tässä hektisessä maailmanajassa katsoa semmoinen rauhallinen vaikka 5 minuuttia yhtä kohtausta. Kyllä, toi on ihan totta. Kauan sketsin tekemiseen menee? Sekin riippuu hirveästi sketsistä. Niiden turpaanvetopätkien kuvaamiseen ja tekemiseen meni kaiken kaikkiaan muutamia viikkoja. Siitä kun aloitettiin, että saatiin viimeiset kuvattu, ei tietenkään koko sitä aikaa kuvattu. Mä sanoisin, että jos laskee kaiken käsikirjoittamisesta julkaisemiseen, niin keskimäärin menee semmoinen 10 tuntia. Eli ihan niin kuin... Kyllä se ihan työtä on. On. Onko vaikeaa keksiä ideoita? Joskus on, joskus ei. Niin kuin nyt varmaan itsekin tiedät, että ne joskus tulee ihan niin kuin itsestään ja mitä enemmän sä teet, niin sitä vaikeampi sun on keksiä niitä ideoita niin kuin lisää. Että varsinkin kun joskus tulee semmoinen hirveä tarve päihittää tavallaan kaikki vanhat tekemiset, niin kuin nyt varmaan sullakin, kun sä teet haastevideoita esimerkiksi, niin aina varmaan haluaisi tehdä niin kuin kovemman ja kovemman haasteen sieltä. Niin sen takia se ideoiminen vaikeutuu. Ja, mä oon itse niin kuin pyrkinyt siihen, että sit kun ideoidaan, niin sitten kansi ideoidaan niin, että mä keitän kahvia ja istun siihen pöydän ääreen ja totean, että mä en tästä nouse ennen kuin mun ne ideat on. Koska jos sä annat itselle sen luvan siihen, että jos en mä nyt keksi mitään, niin sit mä en keksi, niin sit sä et oikeesti keksi niitä ideoita. Et joskus niitä on pakko vääntää, joskus niitä tulee silleen, kun käy tuolla vaikka kaupassa ja näkee jotain hassua, niin sit keksi, hei, tosta otetaanpas ylös. Ja... Mut vinkki siihen, että ei kannata kuitenkaan ihan väkisin vääntää silleen, että niinku, siitä voi tulla paljon huonompi, jos se niinku ihan väkisin haluaa vääntää sen idean. Ja siinäkin on se ero, että siis ideoida voi väkisin. Mutta väkisin väännettyä ideaa ei välttämättä kannata toteuttaa. Et se niinku, kaikessa kirjoittamisessa on se, että joskus on vaan pakko niinku kirjoittaa, jotta sitä kirjoittamista niinku sieltä syntyy. Et jos et sä tee mitään, niin ei myöskään mitään synny. Et joskus voi olla, että sä ideoit päivän erilaisia ideoita ja toteutat, että no, ei näistä toteuteta kyllä mitään. Mutta ainakaan se ei jäänyt siitä kiinni, että sä olisi yrittänyt. Kyllä. Mistä saatte idean tehdä shorts-videoita? No tässä on semmoinen hauska tarina, että kun YouTubea tuli selattua, niin minä sieltä pongasin Oliver tubettaa kanavan ja Oliverin shortsit, kyllä. Minun? Kyllä, sinun. Ja Oliverin takia me ollaan alettu niitä tekemään, tai Oliverin ansiosta. Eli
kun mä tajusin, että Oliver oli lyhyessä ajassa saanut yli 1000 tilaajaa verrattain lyhyessä ajassa, ja sun suosituinta videota oli katsottu enemmän kuin meillä mitään videota ekan 3 vuoden aikana varmaan, niin siitä oli aika helppo laskea 1+1, että nämä shortsit on varmasti tosi suosittuja. Ja sitten itse asiassa, kun me alettiin niitä tekemään, niin me todettiin, että näitä on tosi hauska tehdä. Että ne on täysin erilaisia verrattuna noihin meidän perinteisiin sketsivideoihin. Että ne on nopeita, se on semmoista helppoa, kevyttä huumoria, niin siitä on kiva tehdä. Se on aika niin kuin, semmoista vapauttavaa, kun ei aina tarvi miettiä ihan niin viimeisen päälle niitä juttuja, vaan voi vähän niin kuin tehdä silleen, että no hei, nyt on niin huono idea, että tämä voi olla jo hyväkin. Niin, ettei siinä tarvi niin kuin paljon lyypistää, että asia tulee niin, selville siinä. Kyllä. Katsoinko sun sukulaiset Korrosion videoita? No pitäisi kysyä niitä itseltään, mutta kyllä ne aika paljon kattelee, että jopa mun pappa esimerkiksi kohta 90 vuotta, niin kattelee niitä aina silloin tällöin ja järkyttyy sieltä. Mä veikkaan, että aika moni sukulainen nykyään niin katsoo ihan niin kuin muutenkin Korrosiota. Ei sen takia, että ne on mun tai Markun tai Juhan sukulaisia. Ei katsota enää silleen, että no katsotaan sieltä, kun pojat on tehnyt videoita. Niin vaan ihan niin kuin sen takia, että ne oikeasti niin kuin tykkää, että ne vois seurata Korrosiota muutenkin. Että ei nyt välttämättä pappa olisi YouTubessa tsekkaamassa videoita muuten, jos ei Korrosio olisi siellä, mutta kyllä se varmasti niistä niin kuin muutenkin tykkää. Varmasti. Mitä työtä sä teit ennen, kun aloit tekemään työksi YouTubea? Mä olin luokanopettaja ja liikuntaa opetin myös. Et 10 vuotta opettajahommia. Okei. Okay. Minkälaista oli tehdä opettajan työtä? Älyttömän kivaa. Mä tykkäsin oikeastaan kaikista opettajapesteistä ja luokista, mitä mulla on ollut. Että se on ollut itselle aina semmoista tosi luontaista ja helppoa, ja se on niin kuin siistiä nähdä, kun sä pystyt jollekin opettaa jonkun taidon tai tiedon, ja se oikeasti niin kuin hiffaa sen, niin opettajan ammatti, se on niin kuin tosi, tosi antoisaa, ja sitten mulla on käynyt tuuri, että mulla on ollut hyvät kollegat myös kaikilla työpaikoilla, missä mä oon ollut, opettajien kesken on aika kiva tehdä töitä ja yhdessä heidän kanssaan. Se on aika yhteisöllistä hommaa ja niin mähän olen siis myöskin Oliverin entinen opettaja. Että siitä minkälainen opettaja mä olin sitten, niin sä nyt osaat oikeastaan paremmin sanoa, mutta itse mä sanoisin, että mä oon tiukka, tai olin siis nykyään ihan löysä, niin tiukka opettaja, joka on reilu ja hauska. Joo, sä oot kunnon vitsiniekka ja kaikki ja niinku... Aijaa, mikä mahtava titteli, vitsiniekka. Niin. Joo, ja reilu ja muutenkin aika hauska, että moni asia jää niinku päähän helpommin, mitä sä opetat, kun se on huumoria jotenkin siinä. Niin, se on vähän höystettynä silleen, että se ei ole pelkkää harmaata tasasta massaa. Joo, se on kyllä ihan tutkittuakin, että ihmiset muistaa paremmin asioita, jotka on hauskoja tai jopa outoja jossain määrin, niin ne jää paremmin mieleen. Ja kyllä mä siihen niin kuin pyrin sille, että oikeastaan tosi pitkä tehdä, mä oon ollut vaan oma itteni siellä. Ja silloin saa myöskin niin kuin, ihan eri lailla sen niin kuin, tavallaan, sä opit tuntemaan oppilaas paljon paremmin ja ne oppii tuntemaan sut. Ja sitten siinä on niin kuin semmoinen hyvin niin kuin selkeä, että molemmat luottaa toisiinsa ja tietää, että siellä voi heittää vähän läppää ja noin, mutta tietää, että sitten kun pitää olla tavallaan tosissaan jonkun asian kanssa, niin sitten ollaan. Joo. Onko YouTuben tekeminen työksi muuttanut sun elämää? No on. Aika paljonkin, että ihan köyhyysrajalla mennään tässä oleellisimpana. Ehkä eniten on muuttunut se, että ajan käyttö on paljon vapaampaa. Ei paljon herätyskelloa tarvitse pitää päällä herättämässä opepöydän taakse 8.15, vaan että nykyään on hirveän paljon enemmän niin kuin näennäisesti vapaa-aikaa päivässä, mutta kun ei sitä voi käyttää niin, että jos mulla on vaikka käsikirjoituspäivä, niin teoriassahan mä voisin niin kuin katella aamusta vaikka 5 tuntia Netflixiä, kun mä herään, mutta
ne työt odottaa siellä sitten kuitenkin. Eli se, että miten säätelee sitä omaa työtä. Et onneksi se on onnistunut itsellä tosi hyvin. Että ja mä oon semmoinen, että mä saan aamusta kaikista eniten aikaan. Eli mä saatan alkaa tosi aikaisin aamusta tekemään, keitän kahvia siinä ja rupeen tykittelemään niitä juttuja. Ja sitten kun tää on työ, jossa kukaan ei lähtökohtaisesti häiritse mua. Toisin kuin opettajan työ on semmoista, että kaikki, milloin tulee joku kollega kysymään, milloin on joku kaatunut välitunnilla polvet auki, milloin on tullut joku riita jossain näin, niin koko ajan keskeytetään sit hommaa ja muuta. Ja se ei ole susta itsestäsi kiinni pelkästään, miten se sun työ etenee. Niin et tässä on se ero, että et mä pystyn säätelemään hirveästi sitä omaa työtä. Ja sitten jos mun joskus tulee fiilis, että kello on 12 illalla, että nyt mä alan ideoimaan niitä sketsejä, niin mä voin myöskin tehdä niin. Tai sitten mä ideoin joskus viikonloppuisin silleen, että mun ei tarvitsisi tehdä mitään hommia, mutta mä teen silti ja ideoit syntyy hyvin, niin se on niinku muuttunut, että ajankäyttö on paljon, paljon vapaampaa, mutta sitten siinä on myös hirveä vastuu. Kyllä. Mikä oli sun lapsuuden haaveammatti? Mulla oli useampikin niitä. Yksi oli, ehkä ykkönen oli hieroja. Mä halusin olla koko alakoulun lopun, yläkoulun alun olla hieroja. Luin pari kirjaakin sitä varten aikana. Sitten mä oon halunnut olla formulaselostaja. Se olisi edelleenkin itse asiassa ihan siistiä, että jos joskus Juusella lopettaa ne hommat siellä Viaplaylla, niin ei muuta kuin meikäläiselle soitto onnistuu kyllä. Sen verran tullut aikanaan jäiden leikin katsottua niitä skaboja. Ja sitten toimittaja halusin olla jossain kohtaa, mutta ikinä ei ole ollut toiveammattina niin kuin lapsuudessa tai nuoruudessa niin opettaja. Okay. Ei koskaan. Se tuli itse asiassa vasta sen takia, että kun pääsin armeijasta, niin piti alkaa tekemään jotain hommia. Ja soitin vanhalle koululle, että hei, onko teillä sijaishommia? Sitten menin sinne. Sitten totesin, että hei, opettaminenhan on näköjään itselleen ihan älyttömän helppoa. Niin sitten katsoin, että no joo, tämä on ihan silleen ok liksa tässä ammatissa ja hyvät lomat ja muuta. Niin ei muuta kuin siihen. Ja sitten ei muuta kuin ykkösellä sisään yliopistoon ja sitten opettamaan. Mites sulla? Mitkä sun haaveammatit? Joo. Vai onko sulla sellaisia? On. On. Mulla on ehkä päällimmäisenä nyt tulee mieleen poliisi. Se oli pienempänä, se oli mun niin kuin haaveammatti. Se oli semmoinen, että se olisi niin siisti olla poliisi. Mm. Mut oli niin. Oliko sulla kaikki poliisikamoja jotain? No ei onneksi. Joo. Mutta on mun muitakin näitä haaveammatteja. Mutta seuraavaksi tuli sitten semmoinen, että mä halusin niinku putouksesta matkia sketsihahmoja. Että aina kun löytyi jostain korista joku pipo tai näin, niin näytin äitille ja iskelle ja esitin siinä tällä tettele näin. Ja sitten tuli semmoinen, että haluaisin olla näyttelijä ja se on edelleen se mun unelma vieläkin ollut. Se on mahtavaa ja siinä kannattaa niinku hieno, kun on noin selkeä, että mitä kohden voi myöskin mennä. Ja sä oot jo erittäin hyvällä matkalla siihen ja osittain oletkin jo näyttelijä, niin ei muuta kuin vahvistamaan niitä. Tuossa on muuten semmoisen hauskan, että mä en oikeastaan koskaan kotona tehnyt mitä sä teet, pitänyt tommosia esityksiä tai muuten. Näyttelijäkään ei ole mulla, mitä niin periaatteessa nyt tekee. Enemmän mä koen ehkä käsikirjoittajaksi sitten, niin, mutta sekään ei ollut semmoinen, mikä olisi ollut mun haaveammatti koskaan, että jännästi ne on tullut tässä niin kuin ajan myötä, että meillä kyllä kotona siis kulutettiin ihan hirveät määrät huumoria, että me katsottiin kyllä niin kuin sketsiviihdettä ihan järjettömän paljon, ihan niin kuin niin koko perheen kesken, mutta erityisesti sitten broidien kanssa. Joo. Onko sulla tulevaisuudessa jotain tavoitteita? No, henkilökohtaisessa elämässä tavoitteet on aika pitkälti siinä, että saisi mahdollisimman paljon viettää perheen kanssa aikaa terveenä ja sitten myöskin niinku ystävien kanssa. Että niinku läheisten kanssa ajan viettäminen, niin kyllä se on se kaikista tärkein juttu. Mutta sitten jos mietitään niinku uratavoitteita, niin kyllä se varmaan on sketsisarja. Tavalla tai toisella semmoinen perinteinen, ihan niinku Kummelin tapainen sketsisarja. Korroosiolta, että ja sitten elokuva on varmaan kaikilla näyttelijöillä aina jossain kohtaa se tavoite, että
ensin ehkä näytellä jonkun muun elokuvassa, mutta sitten loppujen lopuksi myöskin niin tehdä oma elokuva ja ainakin jonkunlainen semmoinen, mutta se tulee sitten ajan myötä, jos on tullakseen. Et se ei ole niin kuin Korroosiolla esimerkiksi sellainen, niin kuin, että ajateltaisiin, että nyt on pakko tehdä elokuva tai niin kuin muuten me ollaan epäonnistuneita. Joo, kyllä tuo kuulostaa mielenkiintoiselle, jos joskus tulisi Korroosiolta joku sarja, mutta ei nyt vielä. Ei mennä asioita edelleen. Ei todellakaan. Mutta elokuvasta puheen ollen, meinaatteko te koskaan tehdä elokuvaa? Niin on, niin kuin sanoin, että siis tavallaan se on varmaan semmoisena tavoitteena vähän niin kuin ehkä ilmassa leijuvana asiana, mutta ei se niin kuin ole semmoinen, että meidän olisi pakko se tehdä, että se tulee, jos on niin kuin tullakseen, mutta kyllä mä luulen, että me aika hyvä elokuva saataisiin aikaan, että sitten kunhan on niin kuin semmoiset selkeät fiksut välietapit siihen, että ei voi niin kuin heti lähteä tavallaan ajattelemaan, että no joo, tästä, että nyt me ollaan täysin valmiita tekemään elokuvaa ja siitä tulee hyvä enää, kun ei se pidä paikkaansa, että hirveästi tarvitsisi opetella asioita. Toki se on niin kuin sellainen, että kokeilla myöskin täytyy, että ehkä meillä olisi joku vähän 10 minuuttia pidempi lyhyt elokuva, semmoinen niin kuin oikeasti lyhyt elokuva, mikä pitäisi tehdä ensin, että harjoitella muutamalla semmoisella vaikka puolituntisella. Ja sitten todetaan, että no joo, että otetaanpas tästä tämä ja tämä asia opiksi ja sitten lähdetään tekemään. Vankikarkuri on myöskin tehty tämmöinen lyhyt elokuva. Kyllä, kyllä. Ja siitä itse asiassa kyllä opittiinkin sen tekemisestä, että vaikka se tehtiin päivässä. Päivässä? Niin siis kuvattiin yhdessä päivässä. Se on, kannattaa katsoa se. Se on muuten yksi myös omista suosikkisketseistä. Linkki on tuolla kuvauksessa siihenkin videoon. Tuleeko Korrosean koskaan uutta näyttelijää? Erinomainen kysymys. En nyt ainakaan suoraan rupea tässä ottamaan niin kuin työhaastattelupyyntöjä vastaan keltään, että ei kannata hakea Korroosiolle näyttelijäksi suoranaisesti, mutta jos siihen niin kuin tarvetta joskus olisi, niin miksi ei? Me ei olla oikeastaan niin kuin koskaan nähty, että Korroosio olisi mitään muuta kuin me kolme, että se ehkä muuttuisi sitten, jos tulisi joku lisää tai joku lähtisi vaikka meistä tai lopetettaisiin kokonaan, niin se olisi sitten ehkä joku uusi millä nimellä nyt sitten olisikaan joku kottikärrymiehet sarja tai joku muu, mikä voisi sitten tulla, tai sitten se olisi joku niin kuin että Korroosio ja joku vaikka muu sketsiryhmä yhdistyisi ja niistä tulisi joku muu. Että se voisi olla jotain niin kuin ton tyyppistä. Mutta en mä usko, että me vakituiseksi niin kuin ketään ainakaan niin kuin tällä hetkellä nähtäisi, että Korroosio tarvitsisi semmoista, että se olisi millään tapaa niin kuin järkevää. Toki jos tarpeeksi kova näyttelijä jossain kohtaa haluaisi tulla, joka olisi hyvä tyyppi ja todettaisi, että Korroosio menisi eteenpäin paljon enemmän, jos näin tehtäisiin, niin miksi ei? Totta. Miten minä voisin kehittyä ja kehittää omaa kanavaa? Erittäin hyvä kysymys taas. Tee omaa juttuas. Tee niitä asioita, mitkä sua ittees kiinnostaa. Koska jos sä alat vaan suosiomielessä kopioimaan juttuja, mitä sä et haluaisi oikeasti edes tehdä, niin se ei kanna kovin pitkälle. Ja sit on se, että opettele ja harjoittele asioita. Että kokeile ja mokaile. Virheet opettaa yleensä hyvin. Onnistumiset ei niinkään, kuluta paljon kaikkea erilaista sisältöä, kato leffoja, kato sarjoja, kato YouTubea, et koita ottaa sieltä ainesosasia, joita sä voit omassa tekemisessäsi hyödyntää, ei sille, että sä pöllit ideoita, sitä ei koskaan saa tehdä, varastaa jonkun vitsin vaikka suoraan, vaan totea, että no hei, tämmönen asia oli mun mielestä hauska, toi oli hauska, joo toi oli hauska, sitten mietit, no miksi ne oli hauskoja, ja sit sä kehität niistä, että otetaan noi tonne mun koriin, tehdään näistä tämmönen oma soppa, ja nyt sit tulee mun näköinen, ja nyt sit se toimii. Että harjoittele, harjoittele ja harjoittele. Mutta kiitos paljon erittäin hyvistä vastauksista, ja kiitos, että pääsin tulemaan tänne. Kiitos, että tulit. Oli mainio setti. Joo. Korroosion karavaan on linkki tuolla kuvauksessa, tilatkaa se. Ja siellä on tosi hyviä sketsejä, että jos et ole vielä katsonut, niin mene ihmeessä tsekkaamaan. Ja, joo. Niin tilatkaa Oliverin kanava. Joo. Tämä meni hyvin. Joo, tämä meni hyvin. Hyvää kesää. Hyvää kesää.
Moro. Moro. Niggas in my grill trying to phase me.